Sitä voi ja istuttaa sinne. Tämä ei nyt ole demokratia. Tämä on diktatuuri. Sairaan kansan diktatuuri. Ei kun tuona... Jos on lystiä, niin kädessä se lyöp. Jos on lystiä, niin kädessä se lyöp. Jos on on niin varmaan, jos myöskin näytät sen, niin jos on lystiä, niin kädessä se lyöp. Jos on lystiä, niin kädessä... Jos on lystiä, niin sano totta kai. Totta kai! Jos on lystiä, niin tiedät sen. Ja varmaan myös... Välillä. Loppuaste. Jos on lystiä, niin... Eikö istumaan? Jos on lystiä, niin tiedät sen. Niin varmaan myöskin näytät sen, jos lystiä on, niin silloin vihellä. Jos on lystiä, niin... Jos on lystiä, niin tiedät sen. Niin varmaan myöskin näytät sen, jos lystiä on, niin jalkaa tömistä. Jos on lystiä, niin seisus. No seisomaan. Jos on lystiä, niin tiedät sen, niin varmaan myöskin näytät sen, jos lystiä on, niin nouset seisomaan nyt!